Ahmovaaran kyläläiset saivat keisarillisen käskynhaltijan päätöksellä oikeuden jauhomyllyn rakentamiseen vuonna 1824. Se oli kyläläisten iso ponnistus. Jauhomylly toimi myös tullimyllynä aina vuodesta 1942 alkaen, ja se siirrettiin kylän keskustaan 1948, kun kylälle saatiin sähköt. Ahmovaara osuusmeijeri perustettiin 1886 ja se aloitti toimintansa 1905 kiinteistössä, jossa myöhemmin toimi edellä mainittu mylly. Osuusmeijeri toimi omassa kiinteistössään niin sanotussa Ahmanpoikien talolla 1945 saakka. Ahmovaaralle perustettiin kyläkirjasto jo vuonna 1894 ja se toimi seutukunnan Kolin, Ahmovaaran, Kopravaaran, Halolanpään alueella aina vuoteen 1909 saakka. Kirjaston jäänteet löytyivät runoilija Viljo Tuomelan kotoa. Ahmovaaralle perustettiin oma kansakoulu 1895 ja se toimi 10 vuotta omin voimin, kunnes se vuonna 1904 lahjoitettiin kunnalle. Kylän yhteisöllisyyttä ja talkoohenkeä kuvannee erilaiset yhdistykset, joita Ahmovaarassa on vuosien saatossa ollut paljon. Urheiluseura, marttojat, kylätoimikuntaa, erilaisia osuuskuntia, nuorisoseuraa, Kalevan nuoria ja niin edelleen. Yhdessä kyläläiset ovat rakentaneet omaa hyvinvointia, erilaisia rakennuksia, kuten Ahpotalon ja monikäyttötalon sekä tapahtumia kyläläisten iloksi.